niin kuin piti kertoa tästä kappaleesta, minkä tulen esittämään, Pokostan Villeluusu, niin meillä tuolla ketkään muuta oikeastaan laulatta Kari Piinosen musiikkia, kun minä ja edesmennyt Filio Salmu, kun istuttiin nokat vastakkana, niin kuka on samaa mieltä minusta Kari Piinosen on paras tankokuningas? Ai minä ainoastaan. Ilmaksi tuo kuvatunto. Nyt mä ymmärrän. Mutta yritetään tästä. Kiitoksia. Tuletko Elisa Remi?